Moneltako se lehdenjakaja yleensä tulee makuuhuoneeseen? Yleensä se on tähän aikaan jo odottamassa tuossa kadulla vihasena, että joku tulisi avaamaan kaupan ja ottaisi lehdet vastaan, mutta ei tänään, ei tänään. No ne haluaa painaa huolellisesti hydrojumpasta. Haluavat pelastaa Laitela. Ismo Laitela. No mitä sä sanoit sille toimittajalle? No mä lähinnä vastailin kysymyksiin. Mä kerron asiasta poliisille. No se yritti kauheasti saada selville, että onko mulla aikaisemmin ollut tällaisia suhteita. Niin, no kai tollanen seksiseppo myy lehteä paremmin kuin joku mukava poliisi. Minä tein sille erittäin selväksi. No hyvä. No sittenhän asia on selvä. Ovi auki! No? Amis vaan kolisteli harjalla. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Otat sä lisää kahvia. Talo tarjoaa.